Vanhoilla takseilla on sellainen maine, että ne on yleensä paljon ajettuja, mutta kohtalaisen hyvin huolettuja. No, tämä auto lienee hyvin huolettu, mutta tämä on vanha taksi, jonka mittarissa on vain 53 000 kilometriä. Äkkiseltään tuommoinen voisi aiheuttaa pientä epäilystä siitä, että miksi ihmeessä taksi on luovutettu eteenpäin 53 tonnia ajettuna, mutta en tiedä. 530 e-bemarin lataushybridi. Katsotaan, mitä Jouni sanoo. Onpa hämmästyttävää ja hämmentävää etuiskaritestiä ajaistus dynolla, niin vasemman puolen etuiskari saa vaimennusarvoksi 8 ja oikeaan näköjään 7. Ihan kuin siellä ei ole siis minkäännäköisiä iskareita ollenkaan, mutta kyllä ne vaan näyttää olevan ja kyllä se näyttää vaimentama. Takaiskareista saadaan normaalit, se on reilu 40 lukemat suurin piirtein tuonne dynoon, että täytyypä tutkia, onko tuossa tämä älyiskarin homma, että se ei vaan ymmärränyt sitten, että ollaan oikeassa tilanteessa eikä parkkeerattu mihinkään. Erikoisemmaksi menee vaan meininki kaiken kaikkiaan. Huoltokirjaa tietysti ei löydy, koska se on sähköinen tällaisissa autoissa, mutta hirveän kiinnostava tietää, miksi joku on luopunut tällaisesta autosta 53 000 kilometrin jälkeen taksikäytössä. Tämähän on kuitenkin vedetty tuommoinen kerääminen pinnoitepintaa ja kaikkea, että se on niinku tavallaan oltu ihan tosissaan sen laitteen kanssa, mutta niinku. Ei tämä kyllä nyt auto ylös nostaminen näköjään minkäännäköistä selvyyttä tuo tähän mysteeriin. Iskarit ihan kuivat, täällä ei ole minkäännäköistä merkkiä mistään vuodoista, missään vaiheessa. Jotain hämmästyttävää tää on. Jounika ei osunut ainakaan toistaiseksi vielä sanoa, että mistä tämmönen oikein voi johtua. Demarin renkaat on muuten aika erinomaiset tämmöiseen liukkaaseen suomalaisen talveen. Nokian nastalliset hakkapelit tai ysit, jotka on kohtuullisen tuoreella paistoleimalla ja erittäin siistikuntoista vähän ajetun oloiset. Hyvä juttu. Täältä optimaalisesta takavalon tarkastuskulmasta havaitsin, että tuolla oikean puolen takavalossa on tuommoinen hämähäkki väärinpäin kuvio. Joku siihen on osunut ja rikkonut tuon linssin, että toivottavasti ei mene kosteutta sisään. Täältä löytyy Tuulilasin käytettyjen autojen juttusarjan testihistorian kaikkien aikojen mahtavin ja valtavin paikkapulloennätys. Paikkapullo vanhenee kesäkuussa 2023, mikä tarkoittaa, että tässä kerkee 2,5 vuosikertaa lehteä vielä ilmestymään ennen kuin tämä on vanhentunut. Kiitos. No niin, ja ennätyskausi näkyy jatkuvan BMW-rengaspuolella. Tässä on nimittäin käyttämättömät Nokian kesärenkaat takakontissa pussiin pakattuna. Voisi sanoa, että näillä on kohtalaisen paljon vielä kilometrejä edessä näillä kumeilla. Jos omistatte käytännössä minkäänlaisen viime vuosikymmenellä valmistetun BMW:n, niin tarkkailkaapa tätä paikkaa autosta. Tämä suositus tulee siitä, että tähän tämmöinen katon ja tullasin väliin tulee tämmöinen kynnys, mikä tarkoittaa sitä, että jos tullasille osuu kiviä semmoisessa loivassa kulmassa, niin ne saattaa kolahtaa tänne ja tehdä itse asiassa aika rumaan jälkeen tähän katon etureunaan ja se ruostuu. Ja BMW tietysti kiistää kaiken vastuun tämmöisessä tilanteessa. Oikeasti tämä on järjettömän typerä suunnitteluvirhe, mutta kukapa sitten omia virheitä viittisi sen kummemmin myöntää. Myös Bevarilta tuli äsken puhelinsoitto. Sieltä ihmeteltiin tuota iskarin tulosta ja kerrottiin, että rengaspaineet saattaa vaikuttaa tähän näin, että tulee hyvin alhaisia lukemia. No, me tarkastettiin silloin kuitenkin tuossa dynotilanteessa. Se Bemarin rengaspaine todettiin, että on ihan säätöjen ja säännösten mukaiset 2,5 baaria. BMW:ltä ilmoitettiin, että he rupeaa tutkimaan asiaa ja käy korjaamalta kyselemässä, että onko siellä törmätty vastaavanlaisiin ongelmiin noiden 500 etuiskarien kanssa, mutta tosiaan tekninen asiantuntija BMW Suomeltakin oli täysin ymmyrkäisenä ja huuli pyöreänä tästä meidän havainnosta. Ei löytynyt oikeastaan minkäännäköistä vikaa, eli tosi erikoista etuiskarien mittaustulosta voi laskea sellaiseksi. Toisaalta kun iskarit näyttää toimivan, tuntuu toimivan ihan hyvin, niin Jouni pisti tuplapeukut Bemarille ja hyväksy sen eteenpäin. Tosi siisti kuntoinen auto, eikä tuo taksihistorian olla kilometrillä oikeastaan merkkaa yhtään mitään. Ei muuta kuin siitä kuljetuspalveluyritystä perustamaan, se on helppoa nykyään. Ja ennen kuin menet patentti- ja rekisterihallitukseen pistämään firman pystyyn, niin kanava seurantaa ja katso minkälaisia maitoautoja kokeillaan seuraavaksi. Moi!